Lahti, Sibeliustalo, Suomen kulttuurin kehto saa yllättävän käänteen, kun kontrabassisti Uija Juma juuri ennen lavalle astumistaan menettää tajuntansa. Mitä tapahtuu? On jotenkin niin lehtevä olo. Hetkonen, okei. Iloa, rakkautta, hyvää oloa. Ehkä tää ei olekaan niin kamalaa. Wow! Mitä? Mitä se kerrottaa muhun? Tukehtuu vaahtokarkkiin. Hetkinen, mähän oon! Se sun on kuinka uudelleen synnyin ohjelmalehtiseksi. Moikka! Tänään tehdään kana Caesar salaatti. Ja se onkin mulla täällä valmiina. Mut ootteko koskaan miettinyt, miten tää konimaailma toimii? No en minäkään. Sen takia me katsotaan tänään, että miten kirjoitetaan Gundam fanficki. Mulla on tässä asiantuntija. Ja sitä hommaa varten me ruvetaan katsoa näitä avainkohtia ja mitkä on ne tärkeitä seikkoja. Voit sä kertoa mulle, mitkä on... Ja tuumasta toimeen. Tilanne ei ollutkaan niin helppo kuin luulin. Aiheessa ei ollut mitään järkeä ja en saanut asiantuntijoilta mitään selvää vastausta. Työskenneltyäni satoja päiviä löysin nimettömän informantin, joka antoi minulle puuttuvan palasen yhtälöstä. Kaukis. Prosessin aikana tulin yhteyteen universumin salojen kanssa. Fanficellä tai millään ei ole enää mitään väliä, sillä nyt minä olen Kimmo Kaikkitietävä! Ensi kerralla me mennään rannalle. Laivan kapteenina Sköljessä työskentelevä Hikki Miiri kompastuu vessan etsimisreissullaan radioaktiiviseen liian kylmään veteen. Tämän johdosta hän syntyy uudelleen. Desvesi, kuinka uudelleen synnyy vesipisteeksi? Minun ensimmäisestä desustani on jo 15 vuotta. Meidän koko porukka oli silloin kasassa. Täällä oli kaikkea paljon kivaa. Possattiin yhdessä ja oli klomppaukset, halipiirit. Tässä meidän koko porukka siltä ajalta. Luvattiin, että tavataan kerran vuodessa täällä aina desussa. Tosin, eihän se niinkään mennyt. Marakissa meni naimisiin. Vaimo ja lapset. Mitä sillä enää aikaa olisi? Juki. Se lähti ulkomaille kisaamaan ja ei sitä sen koommin on nähty. Et. No, mitä näet? Juki. Kauas siitä on viimeksi ollut? 5-10 vuotta? Helvetti, kun susta turva! Aina yhtä suora puheinen. Sä näytät ihan samalta, miltä aina ennen. Juki! Tule tähän. Keskuksena vilkas Animetropolis Desukon, Joni Velan, Pernion intohimoisen tanssipelaajan elämä ottaa vauhdikkaan taikatyttötanssin myötä surrealistisen käänteen. Hetkinen, missä mä oon? Miks mä oon keltainen? Mikä toi käsi on? Oh my god, mä oon! Rekkana, kuinka uudelleen synnyin kumikanaksi?